Hei, mä oon Tinja Hiiva ja mä näyttelen Juttaa tässä Eedenissä. Ihan sika outo fiilis. Jotenkin jännittää, sit kans vähän pelottaa ja sit kans on vähän sellainen, että okei, nyt voi sanoa, että koko toi asia on niinku ohi, mut sit on tallenne, mut sit taas on ohi ja me ei tulla tekemään tätä enää. Kävin, joo. Itse asiassa tasan 3 vuotta sitten mä olin siellä. Apua. Mä en muista yhtään. Se oli joku sellainen paikka keskellä metsää. Niin kuin oikeasti keskellä metsää. Mä en nyt yhtään muista, niin kuin, että missä päin. Mut se oli paikka keskellä metsää. Varmaan kotiin pääsy. Mä hirveästi nauttinut. Ihmiset ja se paikka ja yhdessäolo ja kaikki mokat ja kaikki tällaiset niin kuin yhteishenki. Me saatiin sellainen oma ryhmä aika tosi nopeasti, josta mä olin niin kuin tosi yllättynyt. Tai silleen niin kuin hyvä fiilis aina kun meni niin kuin settiin, kun sä heräsit aamulla, jos sä oot ihan aamulla jossain metrossa, sä oot menossa niin kuin settiin ja sit kun sä meet sitä säätä ihmiset, sit sä oot heti niin kuin okei, okay. Ihanaa. Sitten mulla oli ikävä ja se oli kaikista parhaita. Näyttelemisestä. Isosta, hyvin näyteltynä. En osaa puhua. Näyttelemisestä. Hyvästä urasta. Näyttelemisen kannalta. Eka asia, mikä mun tuli päähän, oli puhelin. Mä en halua sanoa sitä, koska nykyään kaikki on puhelinriippuvaisia. Oikeesti varmaan läheiset ihmiset. Ystävät ja perhe. Ei tulisi mitään. Tulisi hulluksi. Vesimeloni. Viileä, kylmä. Tai kylmä, niin pakastimessa hetken 50 minuuttia ollut vesimeloni. Parasta.